Moi! Mä teen videota pitkästä aikaa ulkona. Täällä on ihan superkylmä, mutta mä tulin tekemään ulos, koska mä jaksoin tehdä sisällä, koska mun olisi pitänyt kiivetä ylös asti. Yläkertaan siis. Ja mun ääni voi vähän kuulua oudolta, koska mulla on purkka. Ja sori, jos tää kamera tärisee, koska mulla on kylmä. Ja mä heilutan mun jalkaa melkein koko ajan. Ja en tiedä mikä on maailman paras laatu kyllä. Kello on 7. Siis 7. Ja tää varmaan jossain 11 aikaa vasta. Ladannut tupeen, en kyllä tiedä, mutta jotain. Huomenna maanantai ja koulua. Joo. Ei yhtään huvittaisi mennä kouluun. Ei varmaan monta muutakaan, mutta tein häpeätys videon, koska ei ole parempaakaan tekemissä. Jos te haluatte, mä voin tehdä joskus vähän lämpimämpänä päivänä sarjaa. Kun siis lyhyt elokuva tarkoitin. Ja mä en tiedä, onko mun järkeä aloittaa sarjaa, koska mä oon huono tekee sarjoja. Siihen suhteen, että mä en ikinä jaksa tehdä niitä osia. Siinä menee joku 2 viikkoa, että mä saan toisen osan vähennettyä. Mutta lyhyt elokuvia on kyllä kiva tehdä. Niitä tulee ihan, jos aiheen keksii, niin sit niitä alkaa tulee järjettömästi. Ja ei mulla kai ollut muuta. Täällä on kylmä. Pakkasta on varmaan 50 000 miljoonaa astetta. No. Ei nyt ihan sentään niin paljon, mutta siis täällä on ihan musta. Tausta. Ihan sama. Moikka! Mä kuvaan ehkä vielä. Moi moi! Mä jotain touhun vielä. Ulkona. Moi! Mä päästiin vielä kuvata. Mä ottelin vähän tää petseistä kuvia ja niin. Ja päätin kuvata. Mutta siis, jos te haluatte lyhyt elokuvia, laittakaa tonne kommenttiin, että te haluatte niitä, koska joo. Mut musiikkivideot on vähän vaikeita, koska mun hyvä video alkoi silleen niinku jumittaa, että se laittoi jotain please tai jotain, en mä tiedä, mutta mä en pystynyt tehdä sillä videoita. En tiedä miksi. Mutta kuitenkin. Moi, nyt tämä on lopullisesti moikka. Siis, mitä? Siis en mä loppaa sen, siis ei taas silleen lopullisesti. Mutta, niinku, mä kävelen sisälle päin. Siis tältä videolta, moikka.